Karviisto on tarjoulu kohti Buzelapia. Sen Honka katkoo ja nyt pääsee Modesto hyökkäämään ja vauhdilla Arkomensa painaa läpi ja joo ja Modesto pistää kanalaisen karku teille Arkomensa. Mahdollista on, että siinä ratkeaa sitten myöskin runkosarjan voittaja tuossa ottelussa. Rui Modesto keskitys ja Akonsaniku puskee pallon maaliin, Honka tasoittaa. Modeston vauhtiin. Nyt on kyllä paljon tilaa edetä. Modesto katsoo koko, missä Bakaric oikein liikkuu, nousee korkealle, mutta se tuleekin sinne taakse ja on kaunis! On 11 rajoilla, mutta ei ole rikettä. Lähtee Honka iskemään vastaan, Bakaric pääsee läpi, Bakaric ratkaisee. Paikassa ja nyt aukeaa Hongalle nopea vastaiskun paikka, Rui Modesto, oikealta Modesto, maalin eteen, Jervoutilaiselle oli pahan kaunis syöttö Rui Modestolta. Se pehmällä haltuu, sen jälkeen Voutilainen, nyt liukuu niska, pallo oikealle, Modesto, aikainen pallo on erinomainen, Arkomensa laukoo ja onpa kaunis. Krebs laittaa linjan taakse, Modestu palloon, Modestu. 16 sisällä, pallo keskustaa, siinä paikka. Jaakon Sadiku siirtää Hongan 2-1 johtoon. Tuttu pelaaja. Janssen kääntynyt pallon kanssa. Hyvä pystypallo Modestulle. Sadiku on keskustassa, sinne pelaa Modestu. Sadiku jatkaa ja Honka siirtyy 2-0 johtoon. Olipa Honka rauhoittaa tilanteen. Hernandez loistavasti löytöä Modesto, nyt on paljon tilaa Modesto! Nyt pääsee Honka tulemaan, päästäänkö laukomaan? Lauka menee ohi! Markus Uusitalon ja Honka 1-0 johtoon. Maalin tekijä Rui Modesto. Ja oma